Moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun aamurutiinia vuodelle 2022. Ja tää on siis vaan viikonlopuille, eli ei niinku perus kouluaamuille. Ja eli ensimmäisenä yleensä mä heräilen joskus 9-10 aikaan tänä kyseisenä päivänä, kun mä tätä kuvasin, niin mä heräsin 10:00. Ja sitten yleensä sen jälkeen mulla menee joku ehkä 1-1.5 tuntia, kun mä katson puhelinta. Ja tälleen vasta heräilen. Ja sitten mä laitan aamutakin päälle ja menen vessaan tekemään aamutoimia. Eli just niin kuin pesen hampaat, laitan naaman kaikki rasvat, pesen naaman, haren, hiukset. Ja sitten mä avasin verhot ja vaihdan vaatteet ja petasin sängyn. Ja ulkona oli tuona kyseisenä päivänä ihan supernätti auringonpaiste, niin auringonvaloa tuli sitten myös mun huoneeseen tosi nätisti. Ja sen jälkeen mä kävin moikkaamassa meidän gerbileitä, jotka asuu siis mun pikkuvelen huoneessa. Eli tässä videolla on Jerry ja sitten on myös toinen gerbiili. Ja sen nimi on Tom, ja ne on tosiaan siis veljeksiä. Ja ne tuli meille tossa joskus syksyn aikaan. Oon mä ne tänne YouTuben puolellekin pari kertaa näyttänyt. Sen jälkeen mä lavin mä hevosia pihalle, ja Daisy oli myös ollut sisällä. Koska mä olin tehnyt sille varusteita, niin nyt se pääsi sitten ekaa kertaa ulos. Mutta sen jälkeen mä sitten puen ulkovaatteet. Ja sit mä alan viemään hevosia vaan ulos, ja annan niille sen jälkeen aamuheinät. Sitten mä katsoin vielä Daisylle pari sopivaa loimia, koska sillä oli vaan toi sen yksi loimi, eli fleece-loimi, ja se ei näillä pakkasilla riitä enää. Seuraavaksi mä annan hevosille aamuheinät tuonne tarhoihin ja yritän aina vähän levitellä niitä heiniä ympäri tarhoja, että ne hevoset liikkuisi enemmän. Ja sitten mä menen sisälle ja syön aamupalaa ja sitten mä teen, mitä mulla on suunnitelmissakaan tehdä. Ja tämmösiä nämä mun aamut yleensä on. Ei ne ole mitään kauhean ihmeellisiä, että näissä ei tapahdu mitään kauhean ihmeellistä. Mun mielestä tämmösiä on tosi kiva kuvata. Ja hei, kommentoi alas, jos haluaisit nähdä multa myös iltarutiinivideon. Kiitos tosi paljon, jos sä oot katsonut tämän videon näinkin pitkälle. Ja tässä te näette nyt vähän mun aamurutiinia ihan tällaisille suhteellisen normaaleille viikonloppuaamuille. Ja tää ei siis päde mun kouluaamuja, koska kouluaamuina mun pitää herätä paljon aikaisemmin. Enkä voi esimerkiksi herätä 10:00, vaan mun pitää herätä jo 6:30. Ja kouluaamuina mä en sitten tee yhtään niin kuin mitään käppäräiden kanssa, koska ei mulla aikaa. Ja pistetään joku pystyyn, niin tykkäsit tästä videosta. Ja muista tilata mun kanava, jos sä et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka!